Moikka moi! Moi! Ja just tiputit jotain lattialle. Niin tiputinkin. XXL se kävin. Okei. Taas. No, mitä sieltä löytyy? Pesupusseja. 1,92 kappaletta oli tarjouksessa. Joo. Alkaa sen verran nuhjusia ja vanhoja rikkinäisiä olla. Joo. Sitten mikä se on? No itse asiassa mennään toisen kaveri. Tää on nyt se pääjuttu. Elikkä Neo Airin Venture. Joo. Regular. Elikkä ilmatäytteinen makualusta. Aha. 3 vuoden ajan. 5 senttiä paksu lukee tässä, mutta jossain tosi monessa paikkaa netissä oli, että 6,1 senttiä. Että se vähän on, että miten sen täyttää, että minkä paksunen se on. Joo. Ja tässä ei ole sisäänrakennettua pumppua. Eli tämä pitää puhkua ja puhaltaa. Joo. Mutta koska se ei ole hirvittävän hyvä, että sinne menee tuonne rakenteisiin sitä kosteutta, niin sitten on tämmöinen, siihen kuuluu tämmöinen säkkipumppu. Niin, se on tämän saman valmistajan, joo. Joo, eli Thermarestin. Eli se piritetään kiinni ja sitten pistetään täyteen ilmaa ja puseretaan se sinne makuualustaan. Joo, ja täällä oli myös vaihtoehtoisiakin toimintoja niin, tällä pussilla. Sinne voi pistää sitten tavaraa sisään. Joo, ja sitten... Ihan en ymmärrä kyllä, että miten sinne istuu päällä sitten, mutta... Jos se kestää istumisen. No niin, tämä on vaan tästä kangasta. Niin, voi se silti kestää. Ja sitten, jos sinne sulla on vaatteita, niin sitähän se toimii tyynynä. Niin. Kyllä. Täällä voi sitten säilyttää tavaraa. Tai 40 litraa näkyy olevan. Joo. Koko. Mikä tuolla se hinta oli? Tämä oli vähän hämärä tapaus, kun se oli 8,90 oli lappu. Ja se ehti mulle jo luvata, että jos mä otan tämän, niin mä saan tämän kaupan päälle tämän pumpun sitten. Joo. Että hän voi tehdä semmoisen diilin. Okei. Eli huom, XXL:ssäkin pystyy siis tinkaamaan ja tekemään joo, tämmöisiä kauppoja, eli myyjät on luultavasti proviikalla siellä töissä tähän, tai niin. Sillain. Niin. En tiedä, mutta ainakin on hinnoissa ilmaa vielä lisää. Joo. Ja sitten, mikä tämän patjan hinta oli? Tai 74,90. Okei. Selvempi homma. Silmät muljattivat päälle. Mielestäni puhuit kyllä 60 jotain. Niin, oli se. Kun tää on 890, niin tästä on sitten alle 70 hintaa tällä. No joo. Mutta siis, mä en ole varma nyt, että mikä tän oikeasti tän hinta, että oliko tää oikeasti kalliimpi. Koska se piste sitten, mikä täältä hinta täältä tuli, sitten se meni hakee sitä lappua sieltä hyllyn reunasta. Sitten se haki toisen, mikä oli semmoista kirkasta muovipussia. Joo. Ja haki senkin. Että ilmeisesti tää oli niinku paljon kalliimpi kuin sen 890. Mutta koska se mulle sen jo lupasi siihen hintaan, niin se sitten... Se sen mulle sen sitten se antoi. Se mulle sen antoi. Et en tiedä, että kuinka monta kymppiä se oli. Missä mä nyt sitten nukun? Tää oli joku, mikä liittyy asiaan. Tää on Experian Universal Matte Coupler. Eli tällä saa, jos on niinku kahden, molemmilla on makuualusta, niin ne saa niinku kimppaan kiinni, että ne ei seilaile. Teltassa pari sänkyä. Wow. Niin. Mut siis lähinnä ajattelin sitä, että jos on 2 mattoa päällekkäinkin, niin saa ne niinku kimppaa. Joo. Ja mitäs sitten muuta? Meillä vähän seitsemisessä viimeksi kun käytiin, niin ei nyt ihan hätäkäteen tullut, mutta tuuli oli kova ja oli vähän semmoinen, että ei saa mitään vettä kiehumaa edes nuotiollakaan, kun nuotiolla meni ihan vaakasuunnassa siellä, kun oli niin kova tuuli. Joo. Kyllä me ihan aamupalasta saatiin, ei vähän aikaa. Tunti siinä meni. Tosin mä en tiedä, oliko se vesi kumminkin kiehuvaa, koska sitten aikaisemmin jo. No. No anyways, asiaan trangia. No, trangia. Uskokaa tai älkää, niin meillä ei tällaista ole ollut. Vaikka tämä tuntuu olevan niin kuin kaikkien metsässä oleilijoiden semmoinen vakiovaruste. Mutta mä nyt tässä voin, älkää nyt vetäkö kukaan hernettä nenään, mutta mä oon vähän ollut semmoinen, että mun mielestä trangia kuuluu semmoisille, jotka menee kaiken maailman tämmöisissä neonvärisissä tuolla luonnossa. Että mä oon itse ehkä vähän semmoinen pakki ja nuotio ja risuhenkinen ihminen itse. Mutta tuota, tässä on semmoinen, että tähän saa sitten tietysti sen kaasun tai monipolttoaineen jatkossa. Mm. Ja tämä on tämä tuulisuoja tässä tosi hyvä. Joo. Että tuota noin, niin avataan nyt ja katsotaan, jos joku ei tiedä, mistä on kyse. Niin... Tästäkin me saatiin vähän alennusta, tai sain vähän alennusta, kun tämä oli semmoinen, siellä oli 2 pakettia auki ja sen myyjä, että hän jo eilen niitä yritti etsiä. Mitäs sä oot siellä oikein silmiä räpsytellyt? Se oli naismyyjä. Oliko naismyyjä? Mukava naismyyjä. Hyvä. Mutta tässä on se tämä panne, mikä on siis nonstikki. Joo.
Paistuu pannu siis. Kasataan se nyt siihen. Pohjassa tulee pohja toisinpäin. Eli tää on nyt se tuulisuoja ja vinkkinä, jos ei joku niin vielä muistanut tai tiennyt. Niin... asiassa se ei ole se tuulisuoja vaan. Niin, no se on se. Niin, nää reijät laitetaan tuulta kohti, niin se antaa sellaista ilmavirtaa tuolta. Noin. Tämä siis... tulee tähän päälle. Tää on nyt se tuulisuoja. Tuulisuoja, näin. Sitten on tää alkoholilla on toimiva tämä... poltin. Tuosta. No ei sitten to... No voidaan näin, ja tämä menee tähän päälle. Ja... sillä säädetään tätä liekkiä, mutta sinne menee alkoholia sisään. Tämän palikan voi nyt siis korvata kaasu- tai monipolttoainepolttimella. Niin. Sieltä meni reikä tuolta alta sinne. Tämä on, se, ei, kun tämä on se, mistä säädetään. Se, tuolta menee se letku sieltä pienemmästä. Eli tuohon tulee nuppi sitten. Niin. Ja tota, sitten leikki. Siellä oli vielä kaksi kattilaa. Tämmöisiä litran kattiloita. Joo, me mietittiin vähän, että onko ne kovin pieniä meidän käyttöön, mutta toisaalta ei me muuta kuin nuudelia nödeemme vähän lämmitellä, että meillä on vähän sellaiset on eräät, ja kyllä siellä nyt pussiruuankin saa tehtyä, jos, ja sitten ainahan voi joku tekee pussiinkin se, ja näillä sitten, kun se on kuuma se panni, niin näillä sitten nappataan se kattila siitä. Ja sitten kun pistää toiseen asioon, niin sitten saa sen paistinpannu. Paistinpannu siihen päälle. Mutta tuota... joka toimii siis tietenkin kantena. Niin. Mutta tuota, eiköhän sitten me siihen vaiheessa, kun tää tulee tuutista ulos, niin me ollaan testattu luultavasti niin. Tää jo. Ja... niin, meidän pitäisi olla testattu. Niin, saa niitä. Kyllä mä sen kaikki aina puhun, että kaasu ja kaiken näköistä muuta, mutta meillä ei ole kyllä vielä kaasukeitintä ollut. Jotenkin se, no eilen partioaitossa juttelin myyjän kanssa, niin se oli kans, että he oli, kun oli Lapissa, niin heillä oli tää trangia mukana, että se on jotenkin se kaasu, kun se pöhisee niin kauhean kovasti. Ja no siis, se on nopea, mutta kun eihän siellä luonnossa kiire niin. Ole. Toisaalta sitten siinä on myös se keveys ja sitten polttoainetehokkuus siinä kaasussa. Mutta toisaalta niin, en tiedä. Tähän saa sen kaasupolttimen, jos kun, ja moni sanoo, että joka on vaihtanut kaasuun, niin ei sitten enää halua tähän alkoholipolttimeen. Onhan siinäkin ultraamisensa. On se vähän, ja sitten sitä tenua kuluu tosi paljon. Joo. Mutta tuota noin niin. Mutta eipä tästä tän kummempia. Me aletaan täällä ihmettelee ja... joku alkaa tiskaa ja joku alkaa pakkaa. Mä alan tiskailee. Kyllä mä voisin koittaa, että saako sillä kiehumaan veden tossa. Sä meinat, että ei käy sisään. Ei, me testataan sitä sitten. Testataan sillä, kun ollaan niin. Tosi äijät ja testataan laitteet vasta mettässä. No niin. Okei, no niin. Mitenkäs muuten? Mutta moi. Moi.